Tältä se tuntui kuukausi sitten, kun sai vielä kädellä. Tältä se tuntui. Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan uutta videota, jossa minä yhdessä Roposen kanssa koitetaan selviytyä autiolla saarella. Vai onko se autio, jos me ollaan molemmat siellä? Se on kysymys, joka heitettiin ilmoille, mutta vastausta ei kuulu. No niin, mennään pelaamaan. Me koitettiin pelaa tätä Roposen kanssa yhdessä tossa joskus ennen poikkeustilaa tyyliin. Joo, on sit varmaan kuin kuukausi. Siitä ei tullut yhtään mitään. Me niinku edes... No, tää on aika vaikea peli. Kohta selviä, että miksi. Mä tein nyt tän lombyn, niin tuu vaan. Salasana on kissa. Onko se kissa pienellä? Joo. Sitten se on varmaan tää lombby. Noniin! Oi! Täällä me nyt ollaan. Missä sä oikein meet? Halo! No, mä oon vielä lombys. Aiku, noin, nyt mä pääsin. Täällä. Oi, siellä se on! Heippa, komistus. Mä en muista, miten tää toimii, tää peli. Tuu sieltä varjasta pois. Ah, sori. Sori. Se muuten kimalla. Eli siis ei muuta kuin klikkiä ja aletaan selviytyä. Ootas. Ootas, mä harjoittelen. Noniin, mä näin. Noin. Ensimmäisenä tehtävänä meillä on löytää tikkuja. Eikö se näin ollut? Joo. Koska me pitää tehdä nuotio, ettei me kuolla hypotermiaan. Se voisi olla aika jees. Tässä on hyvin tämmösiä oikean elämänkin vinkkejä samaan aikaan. Tarvittiin myös kivi, eikö se niin ollut? Täällä on kookos. Kaksi kiveä, että me saadaan sytytetty sen nuotio. Ja ai totta. Tikkuja. Oi vitsi, täällä on jo valmiiksi. Mikä? Mitä? Aa, mä katsoin, että se oli ihmisen jalka, mutta se olikin luu. Tota ei kyllä aikaisemmin ole tullut vastaan. En mä ainakaan nähnyt viimeksi. Mitäs tässä päästiin ylös takas? En mäkään, mäkin oon täällä ihan kyykyssä. Voi vitsi! Hetkinen. Tämä pelinimi on siis Hand Simulator, eli siis tämä on tehty tosi vaikeaksi näiden käsien käyttäminen, siksi tämä näyttää täältä ja siksi Robone ei pääse ylös. Siis miten tässä oikeasti päästiin ylös? Ei se ole tostakaan ollut. Ei, vitsi, melkein. Mä taas itsekin meen kyykkyyn. Paina välilyöntiin, sillä pääsee ylös. No kun ei pääse. Ai, siika pomppu. Kun en mä pääse ylös välillä. Kun sä hyppäät, sun jalat käy jossain tuon pään yläpuolella. Okei, no niin, keskitytään. Noin, mä löysin yhden kepin. Nosta sitä päätä nyt! Noin. Eiks kookuksella kumminkin, sillä me saatiin ravintoa itsellemme. Joo, ja vettä. Tuolla vasemmassa alakulmassa näkyy tommonen palkki, missä on kaikki meidän arvot. Mennään rantaa pitkin eteenpäin, me yritetään löytää jotain. Joo, no siellä varmaan löytää vähän paremmin kuin täällä heinikossa. Kun... Oi! Vitsi mä säikähdin! Oh my god! Vitsi mä säikähdin! Siis toi oli ekan kerran, kun mä näin ton käärmeen. Oi vitsi, mä menet ihan hirveesti helttiinkin. Purasko se? Joo. Joo. Oi, täällä on muuten nää skorpionit kenelle. Ne jahtaa meitä sitä. Please, käärme. Mä tuun hakemaan vaan tätä hiputin keppiä. Vitsi, mä sain käyni oikeesti. Kaikki eläimiä tässä oli, mitä me lueskeltiin. Skorpioni, käärme ja ilmeisesti tiikeri, mutta mä en tiedä, onko se joku meemi. Nyt löytyy keppi. Ui, mäkin, jes. Me selvitään. Niin mä en tiedä, kumpi on vaikeampi. Oikea selviytyminen vai tää peli selviytyminen? No en mäkään tiedä. Oikeesti tuntuu, että tää on paljon vaikeampi. Oikeassa pelissä tämä käsien liikuttaminen on huomattavasti helpompaa. No se on totta. Mut hei, joku voi kommentoida sen kommentteihin nyt tässä kohdassa, että kumman te valitsisitte teidän kaveriksi selviytymään tänne saarelle. Mut vai Roni? Jep. Tai voi myös valita, ettei kumpaakaan. Menisin mieluummin yksin. Oi, mulla on jano, mun pitää kyllä ottaa nyt kookoksia. Mullakin tulee kaksi keppiä. Mä itseasiassa löysin äsken kaksi uutta, mut ne ei mahu enää käsiin mun, niin mä Oho! Toinen käsi tosta. Kivi. Ota. Joo. Missäköhän se meidän paikka oikein oli? Jes. Mene nyt jo rikki, montit. No niin, jes. Sitten pitää ottaa toi tosta. Älä lähde liukku. Tää ei oo enää hauska sitten. Ei, nyt mä klikkasin vaikka.
alkaa ton tästä vielä. Jos täältä näyttää sun työasento kotona, kun editoit video, niin ei meillä ole paikat jumis. Ei vitsi, mä löin vaikka sitten, niin mä nyt helvetin. Yes. Nyt se meni auki. Sit se piti tuoda suun lähelle ja teetä. Yes! Nyt mulla ei ole enää jano. Joo. Mä luulen, että sä vaan pudotit. Okei, no tota, hei. Katos mitä mä toin. Keppejä. Onks näissä keppejä? Nyt pitäis olla ilmeisesti tarpeeksi. Mikä tää luu on? Mitä tää tekee? Tota, minkä se toinen keppi putos? Vissiin sit maan läpi. No, ei se mitään, mut me tarvitaan toinen kivi. Ei mä löysin kive. Mä löysin kookoksia, mä en oo tuon niitä sitten. Musta tuntuu, että tää karanteeni on opettanut meille selviytymistä. No joo, tällaista tää on. Tää nykyelämä. Teeks mä tule? Joo, mä käyn hakeen keppeä vielä nopein josta. Joo. Kato, nyt alkaa laskea temperature. Joo, näköjään. Sitten, kaikkihan me tiedetään, miten nuotio tehdään. Laitetaan keppejä päällekkäin. Ja sitten otetaan kaksi kiveä. Noi! Hyvältä. Ei oikein onnistu. Nyt tarvitaan varmaan kepit paremmin päällekkäin tai jotain. Ei vitsi, temperature on jo kohta nollis. Temperature on nolla. Sama. Mutta ei mitään, mä tuun juosten täältä. Siellä kuuluu laiva. Laiva. Pelastus. Äkki. Näytä sille sosmerkkiä tai jotain. Mä teen meille nuotio. Ei vitsi, mä kuolen taas. No, se, sekin on hyvä valinta. Mitä sanoit? Mitä se nuotio on hyvä valinta? Ah, okei. Okay. Ei, nyt mun on pakko onnistua tai mä kuolen. Mä just tuon tässä. Kaksi keppiä tulee täältä. Mä oon tuomassa. Sammakko hyppii sun takana. Syty! Ei, mä kuolin! Ei! Ei! Ja sieltä sä tuut keppien kaa. Ei! Mä sytytän tän. Saat sä sen syttymään. Käytä mua sytykkeenä. Se on ihan fine. Jaas. Syttyy! Oi, se sytty! Mä sain sen! No mut hei, kiva sulle. Käännä mut, niin mä näen sen nuotion. Pitääkö kääntää kasvot? Joo. Kato! Näetkö sä? Mä näen nyt sut! Aha, no tota. Yks vaan pitää mun jostain nenästä kiinni. Oi, nyt mä näen liekkejä! Vitsi, kokeillaanko vielä kerran? Kokeillaan vaan kerran. Nyt Roni väistelee niitä käärmeitä. Väistelee niitä käärmeitä. Hei, täällähän me taas ollaan. Noniin, sit mennään. Mitä, pussoit sä mua? En, siis ihan hyvää päivää vaan toivotin. No näinhän se oli. Näinhän täällä on kivi. Noniin, heti kato, kun me ollaan ammattilaisia. Kello 7 aamulla ja me ollaan jo... Töissä. Töissä. Me ollaan ammattilaisia. Kuka tämän pelin on tehnyt? Miksi kiven ottaminen maasta on niin vaikee? Pitäis meidän nyt mennä jonnekin varjoon. Mennäänkö tommosen iso... Vitsi, tuolla rannalla olisi kiva olla, kun täällä ei ole niitä käärmeitä niin paljon. Mä täällä teen meille vähän ruokaa. Metsillä on kaksi keppiä. Mä tuun. Pystytkö tässä potkasta? Ei taida. Ei voi. Siellähän on. Mä tuun. Hoi, hui, hui. Tuli pikku skorpioni vastaan ja minä säikähdin sitä. Tule vaan kotia kohti. Täällä mä olen. Aa, tää olis meidän koti. 42 kaksi kiveä ja kaksi kookosta. Mä vedän tommosen. Mitä sä nyt hiplaat mua? Tää on ihan kuin oikees elämässä. No mene nyt. Tää on vain ihmiskontaktia. Näiden eristyksien jälkeen. Mä en nyt välttämättä haluis tollaselta oliolta ihmiskontaktia. Älä nyt. Ihmiskontakti sekin on. 2 metrin etäisyys! Missä sun käsi oikein menee? Täältä se tuntui. Kuukausi sitten. Kun sain vielä kätellä. Täältä se tuntui. Tulehan kylmät väleet. Ota kädestä kiinni, tule kanssani rantaan. Eikö ne kädet oikeastikin oikeassa elämässä läpi? Mä en muista enää. En mäkään. Mä en tiedä, missä patchissa oikea elämä on tällä hetkellä. Nythän meillä tilanne on ihan hyvä itse asiassa tällä hetkellä. Ei ole vielä aika paha. Ei olisi käärme vielä purru. Niin.
Mehän selvitään ehkä yksi yö jopa täällä. Älä nyt vielä. No okei, ei innosta. Älä, ei innosta. Mä yritän tässä hakkaa tätä puuta rikki, mut kirjaimelle sitten mun käsi vaan menee siitä läpi. Ui, nyt kaatuu puu. Oho, kadaksä ja metsää siellä? Joo. Katos, sieltä tuli ihan muutama kookosmessi. Ai että kun painaa muuten paljon tää puu, mutta ei sitä mitään. Hei, olisi sammako. Sammako! Lästä kivellä. Ei kun mä yritän ottaa sitä kiinni, mutta se pomppii karkuun. Tossa jo, hei. Missä? Takas. Tää se on, se on. Mulle. Sä puhut sammakolle. On sulla ystävä. Oi, mä teen tästä meidän tämmösen sisustetun nuotiopisteen. Mä jahtaa sammakko. Hyvä, että meillä on molemmilla taas tekemistä. Mä varmaan eksyin, kun mä jahtasin sammakko. Congratulations, you played yourself. No en eksynyt, siellähän se. Siellähän se hobbitti menee. Onks mä taas kyykys? Oot. Haluatko, että mä näytän sulle, miltä toi sun meno näyttää? No. Siis se näyttää oota. Oota. Näyttää niinku about-tiarallaa täältä. Okei, nyt alkaa tulla kylmä. Nyt tarvitaan. Me tarvitsemme tulta. Noin. Mä voisin juua tuon yhden kookoksen. Tai syy. No niin, onko sä syynyt yhden kookoksen? Yhä joo. Oi, se onnistu! Oi, ykkösellä vielä! Noni! Kelasta hetkeä, kun joskus silloin kauan sitten joku niinku ihmisapina oli vaan niinku silleen, että voisi lyödä näitä kiviä yhteen ja sit se niinku sytytti ekan tuli nuotion, tiiäks? Say what? Onks tää niinku syöty? Se on syöty. Psych! Se on tyhjä. Oliks sul intis jotain legendaarista kipinä vahtitarinaa? Oohan noita kaiken näkösi. Siinä kun ollaan lumen keskellä joukkueteltassa ja kamina ei palakkaa, on sammunut, niin tota. Voit sanoa, että kyllä sinne vähän vilu saattoi tulla yhdessä kohtaa, kun heräs. Mutta siitä on selvitty. Se on 4 keppiä nuotiossa. Et... No, noin. On se ainakin 4. Nyt toi kyllä kuulostaa aika lähellä. Niin jo. Et se yrittää. Minne se lähti? Laivaa ei näy enää. Höh. Ei, tästä tuli pienempi, kato. Tuli vai? Se meni kahtiin. Kato, se meni kahtiin. Kato, sit pystyy tehdä lautoja. Kelaa, jos me selvitään yö. Sitten me ollaan kyllä tosi selviytyjiä. Mm. Mitä sä ottaisit mukaan, jos saisi ottaa yhden asian autiolle saarelle? Jaa, en mä oikein tiiä. Lämmistä, että sun oikeeta kättä. Mitäpä itse ottaisit? Mä kuulin tän läpän tuolla Jonas Nordman showssa. Mä ottaisin veneen mukaan. Joo. Pitäisikö ne etsiä niitä korppareita sitten ja hankkii vähän ruokaa? No jos mä pidän nuotio yllä. Joo. Mut mitä jos tätä vaikka kädet tätä? Jos tätä sytyttää. Scorpion attack! Missä? Missä? Hetkinen. Tässä meidän leirin vieressä oli äsken käärme. Mä näen. Joo, mä näen sen syy. Meidän leirin oli äsken käärme. Eikä. Onks käärme mennä hiakaalle? Hei! Nyt vitsi, mulla oikeesti mulla pelottaa. Nyt! Liiskaannu! Siitä! Oi, mitä mä kuolin? Ei! Ei! Ei oo todellista! Herran jestas, tässä on 2 käärmettä meidän leirissä. Herran jestas! No oikeesti tuli jostain hiakaalta tai jotain. Siis jos korppari kolme kertaa iski muuhun, niin mä kuolin. Mä yritin lyödä sitä kivellä, mutta se ei kuttanut hittiä, se oli vaan ihan sama. Se oli vaan ihan sama. Äkkiä, mä pelastan sut. Älä anna niitä skorppareita syödä mua. Mulla oli vielä kivi, mä yritin puolustautua, mutta tuli pikkuinen skorppi. Mä korvasta kiinni. Tuppa lämmin. Korvasta kiinni. Tuppa lämmittele täällä. Sulla on kivikin kainalos, ai että kun tää on aika hyvän näköinen meininki. Kyllä mun mielestä tää nyt oli ihan onnistunut suoritus. Me saatiin nuotioaikaa, me... No about sinnehän se oli. Jaiks, siinä on käärme sun vieressä. Joo, mä näen, yök. Hei. Oi, mä käänin vaan ympäri, niin se oli suoraan mun selässä. Mitä siellä tapahtuu? No mut joo. Painakaa tykkäystä, jos haluatte lisää selviytymissimulaattoria. Me voidaan
tehdä tää vaikka sitten oikeassa elämässä. Sitten kun saa taas tavata ihmisiä, niin mennään autiolle saarelle. Ui, toi käärme nousi pystyyn tuolla. Käykää tilaamassa Roposen kanava, linkki ei löydy descriptionista. Voitte vaan kirjoittaa hakkuun mieluummin Roponen, niin se onnistuu paljon kätevämmin. Ei muuta. Ui, mitä tapahtuu? Taas käärme pomppii mun screenin. Mitä? Mitä tapahtuu? Mulla on 4 käärmettä päällä, onko se vaan yksi? Yksi. Joo. Mä en tiedä. Me nähdään. Paljon tykkäystä. Moi moi.